Oma maa mansikka, muu maa mustikka. Vallan autas se, jok ei nuorena sortunut maaltaan. Hyljätty, onnensa kans, urhoin hauvoilta pois. Ei sopis miehenä näin mun nuhtella taivahan töitä, mutta mun syömmeni taas tahtoopi huokata ees. Kuin minä muistan sen yön, jona rakkailta rannoilta luovuin, nousevat silmiini nyt vieläin viljavat veet. Ei mun mielestä, ei mee Pohjolan tunturit, joilla lassama kuuntelin kuin Sampo ja kantelo soi. Siel eli toimesa mies, ja Väinöstä lausuvat urhoot, pojat ja karhut puun juurella painia löit. Raittihit talviset säät, revontult ovat taivahat täynnä, kauniimmat kattoa kuin aamulta alkava koi. Hoite Pohjolan kesäiset yöt, jona aurinko loistaa myötensä päillyen veen vienosa taivahan kans. Teille jos onnitar sois mun vielä, niin tuntisin kaikki saaret ja salmet, ja myös taivaalla tähet ja kuun. Siellä mun huoleni on, ja siellä ne muinosat muistot. Sinne mun kultani jäi, sinne mun ystävät myös. Huoleti kiitelkööt muut alppein seutuja kauniiks. Kauniimpi, kalliimpi on mulla mun syntymämaa. Talon edustalla oli katettu pöytä puun varjossa, ja höperö jänis ja hatun tekijä istuivat sen ääressä. Heidän välissään istui murmeli sikeän unen vallassa. Sen pöytäkumppanit käyttivät sitä jonkinlaisena pieluksena, nojasivat kyynärpäänsä siihen ja puhuttelivat toisiaan sen pään ylitse. Kovin epämukava asento murmelille, ajatteli Liisa, mutta ehkä se ei nukkuessaan kärsi siitä. Pöytä oli hyvin iso, mutta nuo kolme istuivat aivan likitysten yhdessä nurkassa. Ei ole tilaa, he huusivat nähdessään Liisan tulevan. Tässä on yllin kyllin tilaa, sanoi Liisa loukkaantuneena ja istuutui isoon nojatuoliin pöydän toiseen päähän. Saako olla viiniä? Kysyi höperö jänis ystävällisesti. Liisa katseli ympäri pöytää, mutta ei nähnyt mitään muuta kuin teetä. En minä näe tässä viiniä, hän sanoi. Ei sitä olekaan, sanoi höperö jänis. Silloin ei ole juuri kohteliasta tarjota sitä minulle, sanoi Liisa harmissaan. Ei sekään ollut liian kohteliasta, että sinä kävit pöytään kenenkään pyytämättä, sanoi höperö jänis. En minä tiennyt, että se oli sinun pöytäsi, sanoi Liisa. Se on katettu paljon useammalle kuin kolmelle. Sinun hiuksesi kaipaavat saksia, sanoi hatuntekijä. Hän oli hetken aikaa tarkastanut Liisaa hyvin uteliaasti, ja nämä olivat hänen ensisanansa. Sinun ei pidä tehdä henkilökohtaisia huomautuksia, sanoi Liisa jotenkin ankarasti. Se on kovin epähienoa. Kerrostalon aula oli tällä kertaa tyhjä. Yksikään pistoolin heiluttaja ei odottanut ruukkupalmun juurella valmiina jakelemaan minulle käskyjä. Ajoin hissillä omaan kerrokseeni ja astelin käytävää pitkin erään oven takaa kuuluvan vaimean radiomusiikin tahdissa. Olin ryypyn tarpeessa ja halusin saada sen mahdollisimman pian. En sytyttänyt valoa sisään päästyäni. Suuntasin kulkuni suoraan kohti keittokomeroa ja jähmetyin paikalleni metrin puolitoista edettyäni. Jokin oli vinossa. Jokin ilmassa. Jokin tuoksu. Ikkunan kaihtimet oli vedetty alas, ja reunoista sisään tunkeutuva katulampun valo levitti huoneeseen hämärää kajastusta. Seisoin hiljaa ja kuulostelin. Ilmassa leijaileva tuoksu oli hajuvettä, raskasta, ällöttävää hajuvettä. Ääntäkään ei kuulunut, ei minkäänlaista.
Sitten silmäni tottuivat paremmin pimeyteen ja näin, että vastapäisen seinän tuntumassa edessäni oli jotakin, jota siellä ei olisi pitänyt olla. Peräännyin, etsin peukalollani seinäkatkaisijan ja väänsin valon palamaan. Vuode oli ylösalaisin. Jokin hihitti siellä. Vaalea pää oli painautunut tyynyyni. Kaksi paljasta käsivartta kaartui ylöspäin ja niihin kuuluvat kädet olivat tarttuneet vaaleaan päähän. Carmen Sternwood makasi selällään minun vuoteessani ja hihitti minulle. Päiväkirja. Syyskuun 30. päivänä 1659. Minä, poloinen Robinson Crusoe, jouduin avomerellä hirveässä myrskyssä haaksirikkoon ja ajauduin tälle kolkolle kovan onnen saarelle, jonka nimitin Epätoivon saareksi. Laivani muumiehistä hukkui ja itsekin olin henkihieverissä. Lopun päivää vietin tuskailemalla surkeita olojani, minulla kun ei ollut ruokaa, asuntoa, vaatteita, aseita eikä mitään turvapaikkaa. Vailla toivoa minkäänlaisen avun saamisesta en muuta nähnyt edessäni kuin kuoleman, joko petojen raatelemana, villien surmaamana tai nälkään menehtyneenä. Yön tullen nukuin puussa, petojen pelosta, mutta uneni oli sikeä, vaikka satoi kaiken yötä. Lokakuun ensimmäinen. Aamulla näin suureksi ihmeekseni laivan kohonneen karilta nousuveden aikana ja ajautuneen uudestaan matalikolle paljon rannemmaksi. Toiselta puolen se tuotti minulle lohdutusta, sillä nähdessäni sen olevan pystyssä ja eheänä, toivoin tuulen ehkä hiljetessä pääseväni sen kannelle ja saavani sieltä avukseni joitakin ruokavaroja ja tarveesineitä. Mutta toiselta puolen se veresti murheeni kumppanieni menettämisestä, jotka olisivat saattaneet pelastaa laivan, jos olisimme siihen kaikki jääneet. Tai itse ainakin osaksi pelastuneet märästä haudastaan. Surin sitäkin, että jos miehet olisivat selviytyneet hengissä, olisimme kenties saaneet laivan pirstaleista rakennetuksi veneen, jolla olisimme päässeet johonkin muuhun osaan maailmaa. Suuren osan päivää raskautin mieltäni tällaisella. Mutta viimein nähdessäni laivan miltei kuivilla, kuljin hietikkoa myöten niin lähelle kuin pääsin ja sitten uin sinne. Tämänkin päivään sateli, vielä sittenkin kun tuuli oli kokonaan tauonnut. Lokakuun 1.–24. Kaikki nämä päivät kuluivat tyyten moniin retkeilyihin laivalle, josta toin jokaisen nousuveden aikana rantaan lautoilla kaiken mitä irti sain. Runsaasti sadetta näinäkin viikkoina, vaikka kaunista säätä välillä. Nähtävästi nyt olikin vuoden sadekausi. Molemmat McCarthyt nähtiin vielä senkin jälkeen, kun he olivat hävinneet metsänvartijan näkyvistä. Lammen rannat ovat matalat ja kaislikkoiset, ja sitä ympäröi joka taholla tiheä metsä. Patience Moran, 14-vuotias tyttö, jonka isä toimii Boscombin kartanon hoitajana, oli metsässä kukkia poimimassa. Hän kertoo nähneensä molemmat McCarthyt isän ja pojan lammen rannalla. Nämä olivat kaikesta päättäen riitaantuneet jostakin. Hän kuuli vanhemman McCarthyn puhuvan erittäin kiivaassa äänilajissa ja näki pojan nostavan kätensä aivan kuin tämä olisi aikonut lyödä isäänsä. Siitä hän säikähtyi niin pahanpäiväisesti, että juoksi suoraan päätä kotiin, jossa hän kertoi äidilleen, että McCarthyt riitelivät lammen rannalla ja että riidasta varmaan kehittyisi ilmitappelu. Tuskin hän oli lopettanut, kun nuori McCarthy tuli juoksujalkaa paikalle, ilmoitti löytäneensä isänsä kuolleena metsästä ja pyysi tilanhoitajaa tulemaan apuun. Hän oli kiihdyksissään, avopäin ja aseeton, ja hänen oikeassa kädessään ja hihassaan oli tuoreita veritahroja. He seurasivat häntä ja löysivät isän ruumiin ruohoa kasvavalta rantapengermältä. Takaraivo oli murskattu jollakin raskaalla, tylpällä aseella. Vamma oli senlaatuinen, että se olisi aivan hyvin voinut olla peräisin pojan kivääristä, joka löytyi ruohikosta parin askelen päästä.
Selvää oli, että nuori mies vangittiin heti. Poliisikuulustelu toimitettiin tiistaina ja harkitusta murhasta syytettynä hän joutui keskiviikkona Rossin tuomioistuimen eteen, joka siirsi jutun seuraavaan istuntoon. Siinä ovat koronerin ja tuomioistuimen tähän mennessä selville saamat tosiasiat. Selkeämpää tapausta on vaikea kuvitella, minä huomautin. Harvoinpa todennäköiset seikat näin räikeällä tavalla paljastavat syyllisen. Todennäköiset seikat ovat useimmiten hyvin harhaan johtavia seikkoja, Holmes vastasi mietteliästi. Ne voivat viitata näennäisesti aivan selvästi tiettyyn suuntaan, mutta jos vähänkin muuttaa omaa näkökulmaansa, saattaa käydä, että ne viittaavat aivan yhtä selvästi johonkin toiseen suuntaan. Täytyy kuitenkin myöntää, että moni seikka puhuu sangen vakavasti tuota nuorukaista vastaan, ja on mahdollista, että hän tosiaan onkin syyllinen. Paikkakunnalla on tosin myös paljon niitä, jotka uskovat, että hän on syytön. Muiden muassa neiti Turner, mainitsemani Turnerin tytär, ja he ovat kutsuneet Lestradein, jonka ehkä muistat tulipunaisesta tutkielmasta, ajamaan hänen asiaansa. Tavalla tai toisella hän joutui umpikujaan ja sähkötti minulle siinä syy, miksi tässä on nyt kaksi keski-ikäistä miestä matkalla länteen 80 kilometrin tuntinopeudella, sen sijaan että he istuisivat kotona ja sulattelisivat rauhassa aamiaistaan. Kuulutetumpaa kuolemaa ei ole koskaan ollut. Sen jälkeen, kun vikaarion kaksosten sisar oli paljastanut nimen, he kävivät sikalansa varastotilassa, jossa he säilyttivät teurastusvälineitään, ja valitsivat kaksi parasta veistä. 10 tuumaa pitkän ja 2,5 tuumaa leveän teurastusveitsen, ja 7 tuumaa pitkän ja 1,5 tuumaa leveän paloitteluveitsen. He käärivät ne riepuun ja lähtivät teroittamaan niitä lihatorille, jossa ensimmäisiä kojuja alettiin vasta avata. Asiakkaita oli vielä vähän, mutta 22 henkilöä ilmoittaa kuulleensa kaiken, mitä he sanoivat. Ja heidän yhteinen vaikutelmansa oli se, että kaksosten puheet oli nimenomaan tarkoitettu kaikkien kuultavaksi. Kello 3.20 heidän ystävänsä, teurastaja Faustino Santos, joka oli juuri ehtinyt avata suoliliikkeensä, näki heidän tulevan eikä ymmärtänyt, miksi he tulivat maanantaipäivänä ja vielä niin varhain, ja päälle päätteeksi tummissa villakankaisissa hääpuvuissaan. Hän oli tottunut näkemään heidät perjantaisin, mutta hieman myöhemmin ja yllään nahkaesiliinat, joita he käyttivät teurastuksessa. Luulin, että he olivat niin kännissä, Faustino Santos sanoi minulle, että he olivat erehtyneet paitsi kellonajasta myös päivästä. Hän muistutti heitä siitä, että oli maanantai. Se tiedetään tollo, Pablo Vicario vastasi hyvän tuulisesti. Me tulimme vain teroittamaan veitset. He teroittivat ne tahkolla samalla tavalla kuin aina ennenkin. Pedro piteli veitsiä ja käänteli niitä kivellä ja Pablo veivasi kampea. Samalla he puhuivat hääjuhlien loistokkuudesta muiden teurastajien kanssa. Jotkut valittivat jääneensä ilman osuuttaan kakusta, vaikka olivatkin ammattitovereita ja kaksoset lupasivat korjata asian myöhemmin. Lopuksi he antoivat veitsien laulaa kiveä vasten ja Pablo pisti omansa lampun alle ihaillakseen teräksen välkettä. Me aiomme tappaa Santiago Nazarin, hän sanoi. Maaliskuun 25. päivänä sattui Pietarissa harvinaisen kummallinen tapaus. Parturi Ivan Jakovlevits, joka asuu Vosnesenskin valtakadun varrella, hänen sukunimeään ei ole edes nimikilvessä. Siinä on vain kuva herrasmiehestä, jolla on saippuudut posket ja teksti, isketään myös suonta. Tämä parturi heräsi melko varhain ja haistoi vastapaistetun leivän tuoksun. Kohottauduttuaan hiukan vuoteellaan hän näki, että hänen aviopuolisonsa on melko kunnioitettava nainen, joka piti erikoisesti kahvista, otti uunista juuri paistettuja leipiä. Tänään en aio juoda kahvia, Praskovia Osipovna, sanoi Ivan Jakovlevits. Sen sijaan minun tekee mieleni lämmintä leipää sipulin kerran. Ivan Jakovlevitsin teki mieli kumpaakin, mutta hän tiesi, että oli täysin hyödytöntä vaatia kahta asiaa samalla kertaa, koskapa Praskovia Osipovna ei lainkaan sietänyt sellaisia oikkuja. Syököön leipää, mokomakin hölmö,
Parempi minulle, ajatteli vaimo itsekseen. Jäähän itselleni ylimääräinen annos kahvia. Ja hän heitti leivän pöydälle. Säädöllisyyden vuoksi Ivan Jakovlevits veti frakin paidan päälle ja istuttua pöydän ääreen kuori kaksi sipulia, valisti niille suolaa, otti kätensä veitsen ja rupesi leikkaamaan leipää harras ilme kasvoillaan. Halkaistua leivän kahtia, hän katsahti sen keskelle ja huomasi hämmästyksekseen jotakin vaaleaa. Ivan Jakovlevits kaivoi varovasti veitsellä ja kosketti sormellaan. Kiinteää, hän sanoi itsekseen. Mitähän se mahtanee olla? Hän työnsi sormensa leivän sisukseen ja veti esille nenän. Ivan Jakovlevitsin kädetkin hervattivat alas. Hän alkoi hieroa silmiään ja tutkia asiaa lähemmin. Nenä. Totisesti nenä. Ja kaiken lisäksi se näytti vielä tutulta. Ivan Jakovlevitsin kasvoille levisi kauhistunut ilme. Mutta tuo kauhistus ei ollut mitään verrattuna siihen suuttumukseen, jonka valtaan hänen puolisonsa joutui. Keneltä sinä, peto, olet leikannut nenän? Huusi vaimo vihaisesti. Roisto, juopporatti. Minä itse tein sinusta kantelun poliisille. Minkälainen ryöväri. Olen jo kuullut 3 henkilöltä, että ajassasi partaa sinä riudot nenästä niin, että se tuskin pysyy paikoillaan. Mutta Ivan Jakovlevits oli tyrmistyksestä puolikuollut. Hän tunsi nenän. Se ei ollut kenenkään muun kuin kollegi asessori Kavaljovin, jonka parran hän ajoi keskiviikkoisin ja sunnuntaisin. Milloin sinä aloit kirjoittaa runoja? Mä olen lapsena, semmoisena alle 10-vuotiaana alkanut kirjoittaa runoja. Lempitäti laulelisi semmoisia kauniita kansanlauluja. Ja minä jäljittelin sitten niitä sillä tavalla, että niissä oli ihmeellisen kauniita tunteita, joita minä en kyllä ymmärtänyt. Mutta minä sitten tein rakkausrunoja. Ja ne olivat ne ensimmäiset runot, ne oli kaikki rakkausrunoja. Tunteista, joita minä en ymmärtänyt yhtään. Mutta se oli musta kaunista, mitä sanottiin, surullisia useimmiten. No, se oli semmoisessa pienessä vihkossa, tai ei se ollut vihko, se oli pieni sellainen melkein kuin saippuan palanen ja saippuan värinenkin vihreän myrkkysaippuan, jolla naiset pesivät mattoja tuolla rannassa. Sellaisen värinen se oli se pieni kirja. Minä sain ostaa sen Murajefin puodista suurena suosionosoituksena. Äitini ja tätini antoi, että minulla oli sen verran penniä, että mä sain ostaa sen. Ja siihen minä Timbermannin kynällä kirjoitin näitä runoja. Niin. No ja sitten se jatkui siinä, että mä kirjoitin sitten nukeesta ja kissastakin ja kaikesta sellaista, mutta mitään niistä en ole antanut jäädä jälkeen, vaan ne hävittänyt. Ja sitten oikein todella aloin kirjoittaa laivanvarustakotun 4 asuessamme, kun olin oppikoululainen. Minä olin teinikunnan lehdessä, toimittaja ainakin 1 tai 2. Se oli käsin kirjoitettava se lehti ja mä toimitin sitä uskollisesti. Sitten siinä oli aika monta minun ensimmäistä runoistani. Itse uutta yhteiskouluahan ei enää ole olemassa. Se oli Lusina Haakmanin koulu. No se oli siis eräs jakso. Ja sitten mä aloin tosissani kirjoittaa. Tuolla Porvoossahan mä kirjoitin sen Aave rakastajan. Siinä oli joitakin runoja ja sitten siinä on se runonäytelmä Aave rakastaja. Se on vuodelta 1936. Ja sain sen kummeruksella julki, koska Katua ja vettä oli ilmestynyt 1935, ja sillä oli ollut menestystä. Ja sitten toiseksi sain tämän Kuun sokea -nimisen, joka minusta vieläkään ei ole huono. Se on hyvä aihe ja siinä on runollisia kuvia, kauniita kuvia. Näistä runonäytelmistä tuli sitten myöhemmin julki semmoinen, josta minä pidän oikein kovasti. Se on se Viheriä poika ja pilvi. Zombi on ruumislauta. Avarat zombion kairat peitettiin 60-luvun lopussa veden alle. Lokan tekoaltaan sulkupadon ensimmäisen turbiinihallin koekäyttö alkoi. Hallissa syttyi vähän ennen juhannusta tulipalo, joka vioitti konesalin alatasanteen sähkökeskusta ja sen yhdyskaapeleita. Onneksi yhtään työntekijää ei kuollut eikä loukkaantunut onnettomuudessa, mutta aineelliset vahingot olivat huomattavat. Vakuutusyhtiö Joukahaisen vahinkotarkastaja Volomari Volotinen lähetettiin Sodankylään arvioimaan syntyneitä vahinkoja. Volomari lensi Ivaloon ja ajoi sieltä taksilla Lokan allaspadolle.
Volomari totesi tilanteen ja laati tarkastuspöytäkirjan. Sitten hän ajatteli kierrellä joissakin lähikylissä etsimässä vanhoja kalajumalia, joista oli lukenut Samuli Pauloharjun ja K.M. Walleniuksen kirjoista. Hänen kansantieteellisessä kokoelmassaan ei ollut vielä ainuttakaan seitaa. Saatuaan työnsä tehdyksi, Volomari hankkiutui Kersilöön, jossa tapasi vanhan sompiolaisen eränkävijän ja poromiehen Valtteri Kersilön. Ukko oli tuolloin jo yli 80-vuotias, mutta vielä kovassa kunnossa. Volomari kyseli, olisiko näillä seuduin vielä löydettävissä vanhoja kalajumalia. Hän oli keräilymielessä kiinnostunut semmoisista. Voi poika rukka, ne on kaikki lahonhet ja loput on hukutettu veen alle, valitteli Valtteri. Volomari Volotinen oli kuitenkin sitkeä ja suostutteli vanhan eränkävijän lähtemään Kairaan, seitoja etsimään. Hän lupasi maksaa kohtuullisen päiväpalkan miehelle ja veneelle. Saata mie lähtiäkin. Valtteri Kersilö lastasi veneeseen muonaa muutamaksi päiväksi, kalastusvälineitä, laavun, moottorisahan, kiväärin ja muuta tarpeellista, ja sitten lähdettiin joelle. Mukaan otettiin pystikorvakoira. Ei se seitoja haista, mutta mukavampi sillä on Kairassa, kuin kotona akkoja hamheitten alla. Mikäpä sen hauskempaa kuin sauvoa pikkupuroja korpien kätköihin ja haeskella olemattomia seitoja vanhan kokeneen erämiehen seurassa. Kalajumalia ei löytynyt. Valtakunnan voiman tarve oli peittänyt alleen pyyntijumalat ja paljon muuta. Valtteri Kersilö kiroili, kun häneltäkin oli viety kyselemättä asuntokenttä parhaalta paikalta keskeltä komeinta sompiota. Oli pimeää ja kalpeat tähdet loistivat, kun Frodo ja hänen kumppaninsa lopulta saapuivat vihertien risteykseen ja lähestyivät kylää. He tulivat länsiportille ja havaitsivat sen suljetuksi, mutta sen takana nököttävän majan ovella istui mies. Hän loikkasi pystyyn, kävi hakemassa lyhdyn ja katseli heitä ihmeissään portin yli. Mitä te haluatte ja mistä tulette? Hän kysyi töykeästi. Pyrimme täkäläiseen majataloon, Frodo vastasi. Olemme matkalla itään, emmekä voi enää tänä yönä kulkea pitemmälle. Hobitteja. 4 kappaletta. Ja kaiken kukkuraksi kontulaisia puhettavasta päätellen, sanoi portinvartija hiljaa kuin itsekseen. Hän tuijotti heitä synkästi hetken ja avasi sitten hitaasti portin ja antoi heidän ratsastaa sen läpi. Ei täällä usein tapaa kontulaisia ratsastelemassa keskellä yötä, hän jatkoi, kun he pysähtyivät hetkeksi hänen ovensa eteen. Suokaa anteeksi uteliaisuuteni, mutta minkälaiset asiat kutsuvat teitä Breen itäpuolelle? Mikähän on teidän nimenne? Nimemme ja asiamme eivät kuulu kehenkään. Emmekä me ainakaan tässä paikassa rupea niistä keskustelemaan, sanoi Frodo, joka ei pitänyt miehen ulkonäöstä eikä äänensävystä. Niinhän se tietysti on, mies sanoi. Mutta auringonlaskun jälkeen minun asiani on tehdä kysymyksiä. Olemme Bukinmaan hobitteja, ja meidän miellyttää matkustaa ja käydä teidän majatalossanne, puuttui puheeseen Merri. Minä olen herra Rankkibuk. Riittääkö tämä? Briiläiset puhuivat ennen kohteliaasti matkalaisille, tai niin minulle on väitetty. Hyvä on, mies sanoi. En minä tahtonut loukata. Mutta saatte kenties huomata, että muutkin kuin porttiharri kyselevät. Kaikkia kummia on liikkeellä. Jos menette tästä poniin, näette kyllä, että ette ole ainoat vieraat. Hän toivotti heille hyvää yötä, eivätkä he puhuneet enempää. Mutta Frodo totesi, että mies silmäili heitä edelleen uteliaasti. Hän oli iloinen, kun hän kuuli portin kalahtavan kiinni jäljessään heidän ratsastaessaan tietä eteenpäin. Hän mietti, miksi mies oli ollut niin epäluuloinen, ja oliko joku mahdollisesti kysellyt hobittiseurueesta. Olisiko tuo joku voinut olla Gandalf? Hän oli saattanut ennättää tänne sillä välin, kun heidän kulkunsa viivästyi metsässä ja keroilla. Mutta portinvartijan katse ja äänensävy sai hänet levottomaksi.
Mies tuijotti hetken hobittien perään ja meni sitten takaisin talonsa. Heti kun hän oli kääntänyt selkänsä, portin yli kiipesi tumma hahmo, joka kohta sulautui kylän raitin varjoihin.